ei tässä vielä ole kylmä. Joo. On. Olen käynyt täällä. Joo, niitä taisi olla kolme. Joo. Nää ei oo vielä kovin pahoja. Se on toi kylmyys. Voisin jättää petrolli jonnekin tänne, missä ei vielä ole kylmä. Niin, mutta tässä on tällä hetkellä lämpimin paikka. Kaikki on niin suhteellista. Mä ajattelin niinku... Hei hetken, täällä oli tämmönen kivi. Onks mä puhunut tälle kivelle? On kai. Joo. Mä olet mulla ainakin oli noin jo. Okei, tätä pidemmällä mä en ole vielä käynyt. Jes, tällä on vasta cold. Hip hip. Give me a cold snap. Oh no. Joo. No niin, nyt vaan sitä ruokaa. Oi oi. Täytyy mennä sisäkkiä eteenpäin. No, tää on aika hieno.
Oo, no niin. Sitä tarvitaan. Täällä on Black Ice Pick, Black Ice Arrows. Tarvitsä tätä healingia? Ah, tänne tuli very cold. Ota äkkiä jotain lämmittävää. Oliks sulla enää mitään? Joo, mennään vaan. No, mä katson nyt mun asustusta tää. No niin, tää on lupaava. Yes. 1, 2, 3. Joo. Täällä on iso peikko. No jos ton pienen saisi ensin. No. Okei, yksi hoideltu. Onks tää jeti? Joo, kyllähän niitä jäi. Täältä tuli skeleton. Ah, niin apua sä mätät jo sen. Joo, Glimmer Moon. A glowing axe with a wicked edge. Ei tää kyllä loista. Joo, tää on yhden kerran.
Aloitko? Joo, wow, mikä tää? Onks tää vaan korista vai pääseekö tästä johonkin? Tää on vaan tapetti. Jep. No, noita Black Eyes-juttuja. Jäikö tänne? Joo. Mut ne oli vaan niitä Black Eyes-ja, niin tota... Vie vaan ne paseen, että ne voi hajottaa. Täällä vielä. Sama juttu tässä, perusluutti. Ei mitään ihmeellistä. Okei. Okay. Pitäisikö ottaa tää vastakkainen eka? Toi on varmaan tommonen joku pääpahispaikka, toi isompi. Täällä varmaan... Niin. Joo, tässä onks tässä mitään? Tästä voi vaan varmaan harvesteta näitä, mutta... Joo. Joo. Joo, katsotaas, tulisiko noin kaksi etumaista ensin? Ports of Ymir. Okei. Okay. Cool, cool. Täällä voi varmaan... Voiko tätä käyttää?
Täällä on luuttia. Aloe-ekstraktia, pläkaissia ja aseita. Normipäivä. Normiluutti. Niin. Kaikki on niin suhteellista. Mä pistän petrolin tähän, koska... Mä kuitenkin tipun tänne. Joo, mä haluan katsoa, mitä täällä on. Mä kuitenkin liukastun. Onko tuolla alhaalla jotain vai ei? Pystyy tätä kiipeä. Löydettiinkö meidän kaikki arkut? No mä harkitsen, mutta en mä näe siellä mitään, niin sit se on vaan turha reissu. Kyllä tää tuntuu siltä tätä peliltä, että sinne on joko jossain portaat tai sitten vaan koristeet. Oi, apua! Voi ei! Ei! Apua, mä painoin jotain patlepasnappeja. Mä olin sillä lailla, mä olin just hyppäämässä, sitten mun käsi lipsahti ja mä ihan varmaan mä tipuin jonnekin. No niin, mut menikö sä alas? Onks täällä mitään? Ups. Oi, siellä on lohikäärme! Hyvä, hyvä. Mut oliks tää vaan tämmönen oikoreitti tänne? Mä oon sen loharin vasemmalla puolella. Joo, se pääsee tänne! Ouch. Se tekee elämää. Nyt mä jäin tähän jumiin. Oh no. Hello. Pääsin. Hei.
mä tuun tähän istuun samalla, kun mä hakkaan päätäni seinään portfolion kanssa. Me olemme juuri pulassa lohikäärmeen kanssa. No, pitäisikin sieltä. Joo, sieltä voi löytää lohikärmeet. Mennään vaan. Joo. Ota. Mulla on niitä monta. Okei. Kuvittelisin, että jotain kivaa. Siinä on semmoinen riistanmaku. Mä en ole kai sitä pitää puolella. The watch blade. Two-handed blade with a single purpose. Light source. What? Niin, kuka tarvii tortsia? Mä käytän tätä. Ilmeisesti. Mä tarvisin nyt jonkun pimeämmän paikan, että mä näen kuinka paljon tää valaisi. Mutta tää ei kyllä oo yhtä hyvä kuin tää mun nykyinen. Siis tää on vaan kaikkein paras. Ei tätä kannata vaihtaa. Tyri! Joko me luutattiin kaikki? Joo. Kyllä, mutta oliks tää niinku... Oliks tää tahalteen semmonen, että tänne pitää niinku hypätä jostain? No... Niin, ois pitänyt tipahtaa heti silloin aluksi. Kiipeämällä, I guess. Joo. Siinä sä oot. Yes. Mä oon tässä lähellä. Niin, Antsu, mitäs sun urakka etenee? Mä en suoranaisesti tiedä, mitä vittua mä teen. Mä itän katsoa, jos löytyis joku CV-pohja, johon kirjoittaa. Ei, kun se on fyysinen. Mä käyn huomenna kaverilla tulostamassa, mut kun kaveri vastaan 5 pääsee, niin sen takia mä en ehkä pääse teinkaan pelailemaan. Joo, mä etin just kanavassa täällä, että löytyis yksisivuisena joku. Voikohan mä vaan poistaa just tosta yhdestä laksin. Thank you.
Ei, nyt on järjellä vielä tämä suunta. Eihän nää oo mitään ovia. Ei. No, toivottavasti. Dirty! Ei oo enää. Tällainen. Cannot climb this. Ei, mitä? Eikö? Ei pääse edes tuplahypyllä. Mä en hyväksy tätä. Tähän nyt rikkoo mun patternin. Mä oon... Ai hitsi. Ei sitten. No niin, toivottavasti nyt ei tule enempää ongelmia, teknisiä ongelmia. Ei, oli joku. Joo, täältä kai pääsi pois. Niin. Niin, täältä voi hakea vielä lootis. Lootit talteen. No mulla ei enää oo shieldia. Mulla on vaan joko tää joutskari tai sitten tää... Mikä tää? Kahden käden nuija. Niin. Mulla on vaan nyt näitä kahden käden asiat. Mistä se on? Ahaa! Ai se on tommonen pikkunen. Joo, toi jeppansakin juttu. Nyt taisi tulla yö. Hauskaa, että se spawnaa tännekin. Aha, siinä oli liikaa tavaraa. Tässä oli kai vaan kolme niitä tai jotain.
Ihan oikeestikin siellä on nyt se. Ei tällä aamulla enää yhtään kylmä. Joo. Mä luulin, että se oli se, mihin piti mennä. Juu, no se mun aspahais Harrison, koska se perustuu. Ei se perustu näihin vaan asiakaspalvelukokemuksiin niistä semmoista niin humoristinen eläinsarjakuva. Mä tuon sen tonne Propeconeikin tuntiin, jos kiinnostaa. Tämä on aikaisemminkin tuoda näytelöstä. Tästähän Aspahan myöhemminkin jatko-osa tällä puolella. Komedia. Otas mä pistän tohon meidän aiheen vierestä kanavaan Kyberpankki Discordiin yhden sivun, niin siitä näkee vähän. Koska mulla on vitsinä siihen, että Aspahai-sarjakuvasta löytyy yhdeltä sivulta tonnin seteli-ilme. Ja tarkoituksella se olisi sellainen vitsi. Tuossa on kaksi sivua. Oli kyllä hauskaa ja ihmiset on tykännyt ihan pirusti tosta, niin mä teen siitä lisää. Kuulostaa sellaiselta, että ettei käy taas, että ai hitto tossa onkin possa. Oikealle rakkaudella. Ei, mutta mitä kohti me ollaan menossa? Tonne ylöskö? Bye.
Laitan vielä yhden aspahan sivun, koska tää esittää hyvin vastauksia, mitä tarkoittaa. Kun mietit on myöskin, voisi laittaa portfolio sivuun. Joo.